Tervetuloa mukaan. Tällä viikolla on työ ja koulutus ja nyt puhutaan muutamasta sanasta. Eli katsotaan vähän sanaa oppia, opiskella, opetella, ehkä tietää, tuntea, osata. Tämän tyyppisiä, mitä eroja näissä sanoissa on. Mutta ehkä voisitte, Valentina ja Iina, voisitte kysyä toisiltanne jotakin lämmittelyksi tästä teemasta, jotakin oppihistoriasta. Okei, Valentina, moi. Missä koulussa sinä olit nuorena? No, minä olin koulussa erilaisia. Ensimmäisen oli koulu, se oli vain koulu. Sitten oli ammattikoulu 4 vuotta. Sitten oli yliopisto Pietarissa. Ja vielä oli paljon erilaisia kursseja. Ja vielä oli yliopisto Petroskoissa. Toinen yliopisto. Joo, toinen. Joo, haluatko Iina kysyä vielä jotain lisää vai oletko sä tyytyväinen? Olen tyytyväinen. Okei, okay. No sitten Valentina kysy Iinalta joku lämmittelykysymys. Joo. Opiskelijatko Iina nyt? Nyt en opiskele. Valmistuin. Kuuletko minua? Joo. Joo. Nyt en opiskele, koska valmistuin ammattikorkeakoulusta 2 vuotta sitten. Ja nyt on töissä, mutta minä opiskelen suomea jatkuvasti, jos kysymys koko elämästä, siis mun vastaus kyllä opiskelen suomea. Suomessahan puhutaan, ootteko te Iina ja Valentina kuulleet sellaisen sanan kuin tai sellaisen sanakombinaation kuin elinikäinen oppiminen tai jatkuva oppiminen. Jatkuva. Joo. Eli Suomessa ajatellaan niin, että kaikkien ihmisten pitäisi oppia oikeastaan koko elämän ajan. Mistä tällainen ajatus tulee? Tai onhan se, on se Euroopassa ja se on varmasti ihan globaali asia. Miksi näin on, että miksi meidän pitäisi oppia ja opiskella koko ajan lisää? Joo. Koska me haluaisimme vaihtaa, joskus vaihtaa ammattiin, joskus vaihtaa työ, sitten täytyy opiskella paljon erilaisia. Joo, se on varmasti myös näin, että se on persoonakohtainen, henkilökohtainen asia. Me haluamme vaihtelua elämään, mutta sitten, mites sitten yhteiskunnan kannalta? Miksi yhteiskunta haluaa, että ihmiset oppivat ja opiskelevat lisää? No, koska elämä edistyy, onko oikein verbi? No joo, oikeastaan joo. Elämä menee eteenpäin. Tai... Joo, menee eteenpäin ja myös työssä pitää oppia jotain uutta koko ajan. Ja siis työssä meillä on usein koulutuksia. Kyllä, eli että työpaikat vois olla kilpailukykyisiä, että ne voivat kilpailla ja olla parempia työpaikkoja, parempia yrityksiä,
niiden on pakko reagoida siihen, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, ja täytyy reagoida siihen. Yhteiskunta muuttuu niin nopeasti, teknologia, erilaiset megatrendit vaikuttavat siihen, että myös työntekijöiden, firmojen täytyy oppia ja työntekijöiden täytyy oppia koko ajan lisää. No, tässä on kaksi kysymystä. Toinen on sanasta oppia ja toinen on opiskella. Ja nyt kun teitä on tässä kaksi puhumassa, niin voidaan tehdä ihan vaikka sillä tavalla, että kysyisitkö Iina Valentiinalta jotakin, jossa sä käytät sanaa oppia tai opiskella, niin mä samalla yritän kuulla, että valitsetko sä oikean sanan. En ole varma, että ymmärsin tehtävä oikein. Te kysymys Valentiinalle, jossa sä käytät toista sanaa. Eli pitääkö mun kysyä, milloin sä opit lukemaan? Voit tehdä ihan oman kysymyksen, ei tarvitse käyttää näitä. Ahaa, selvä. Ymmärrän. Vain sana oppia tai opiskella. Okei. Okay. Eli Valentina, milloin sä opit luistelemaan? Luistelemaan. Minä opin luistelemaan, kun oli lapsena. Esimerkiksi 5 vuotta vai 7 vuotta. Se oli malla ja oli tosi ihana. Eli sä olet oppinut ihan pienenä lapsena jo luistelemaan. Joo pienenä Joo. lapsena. Kyllä, okei. Okay. Kysytkö Valentina Iinalta? Voisiko kysyä? Joo. Milloin sä opit lukemaan? Mä opin lukemaan, kun olin lapsena, ehkä 5-vuotias tyttö, kun olin 5-vuotias tyttövuotiaana, ja 5-6, ja kun mä tulin kouluun, mä voin lukea itse. Mitä sanaa sä käytät siinä? Nyt sä voit sanoa, että mä voin lukea, mutta on toinen sana, joka on parempi. Mä osaan lukea. Niin. Koulussa mä osasin jo lukea, kun mä menin sinne. Eli sä osasit lukea, kun sä aloitit koulun. Oliko sulla koulussa tylsää? Ei. Joo, mä ajattelen, että jos sä osasit jo lukea ja toiset oppilaat treenaavat vielä, harjoittelevat lukemista. No, jos rehellisesti mä en muista, mutta minusta mä osan lukea, mutta huonosti siis. Niin, eli sä vahvistit taitoja silloin. Kyllä. Joo, okei. Okay. Joo. Mä osasin myös lukea, kun mä menin kouluun, ja mä muistan, että ensimmäinen ja toinen luokka oli vähän tylsiä, koska mä aina odotin, että milloin toiset lukevat, ja mä olin jo lukenut koko kirjan. Joo, okei, hyvä. Nyt tuli Raha mukaan, tervetuloa. Haluatko puhua myös? Kiitos opettaja. Anteeksi, minä muuhassa. Ei haittaa mitään. Raha, me puhutaan oppia, opiskella, opettaa tämän tyyppisistä sanoista. Ja sä voisit ehkä vastata kysymykseen tämä toinen kysymys tässä. Mitä sä olet opiskellut? Nyt sä voit sanoa esimerkiksi historiaa, matematiikkaa. Mitä aineita, mitä sä olet opiskellut? Nyt tai ennen? Ennen. Ahaa. Ennen yliopisto.
kaikki koulut esimerkiksi, mitä teemoja, mitä aineita sä olet opiskellut. Esimerkiksi matematiikkaa, historiaa. Joo, historia ja ympäristö. Joo. Mitäs vielä? Ja Englantia. Mm-hmm. Ja murtunut oma kieli. Joo, eli äidinkieltä. Joo. Joo. Mitäs vielä? Tuleeko mieleen jotakin muuta? Piirtäminen. Mm-hmm. Se voisi olla, suomeksi se voisi olla ehkä kuvaamataitoa. Aha, okei. Okay. Kuvaamataitoa. Joo. Oliko teillä liikuntaa? Ei. Joo. Mutta matematiikkaa varmasti oli. Joo, on. Ja ehkä paljon muuta vielä. Joo. Joo. Raha, mitä eroa? Tässä on kaksi sanaa. Oppia ja opiskella. Mitä sä ajattelet, mikä ero näillä kahdella sanalla on? Vähän ero mun mielestä. Oppia on... mikä sanoo, en tiedä. Ohjelma. Mm-hmm. Subject is. Se on niin kuin, subject olisi niin kuin aine tai aihe voi olla. Aihe, mm-hmm. Joo. Ja opiskelija on ihmisi. Mm-hmm. Joo. Nämä on molemmat verbejä. Haluatko Valentina jatkaa vielä? Mistä sä tiedät, käytätkö sä oppia vai opiskella? Mitä eroa on sanoilla oppia ja opiskella? Onko Valentina? Opiskella, siis me opiskelemme itse, mitä minun täytyy esimerkiksi psykologia vai suomen kielen opiskelen. Mutta, okay. Mutta oppia, minä ajattelin, mutta minä opin puhua suomea ja mun lapsi, siis minä opin. Ahaa, sitten me tarvitaankin jo seuraava sana. Mä opetan. Siis opetatko sä opetan. Vai saatko Joo. sä sun lapsilta informaatiota? Annatko sä lapsille vai saatko sä? Joo, anna. Joo, eli lapsille. Mä opetan. Joo. Esimerkiksi minä opetan lapsia puhua suomea. Joo. Esimerkiksi. Kyllä, joo. Mä opetan lapsia puhumaan suomea. Joo. Joo. Minä opin esimerkiksi psykologiaa tosi hyvin. Ja sitten minä voin opettaa joo. Toisen ihmisen. Joo, ensin sä opit itse ja sitten sä opetat joo. toiselle. Joo. Hyvä. Joo, kyllä. Entäs Iina, haluatko sä lisätä vielä jotakin? Mitä eroa näillä on? Mä luulin, että... Toimiko mikrofoni? Joo, toimi. Mä luulin, että jos opiskelin, siis tarkoittaa, että mä menen kouluun ja siellä on opettaja, joka opettaa. Mutta verbi oppia käyttää, jos mä opin jotain itse. Aha, en ole varma. Joo,
Okei, okay. Joo, kyllä, mutta se voi olla, että opettaja opettaa ja sitten sä opit. Sekin on myös mahdollista. Se ei vielä ihan kokonaan erota näitä kahta verbiä, mutta kun sä opit, niin mä normaalisti aina sanon, että se on niin kuin yksi sekunti. Eli se tapahtuu, kun mä treenaan, opettaja opettaa tai mä itse harjoittelen ja treenaan ja sitten klik, mä opin. Se on se momentti, se on se hetki, kun mä, nyt mä osaan lukea. Mä opin lukemaan. Se on yksi momentti, se on yksi hetki. Mutta opiskella, se on normaalisti aina prosessi. Eli sä menet kouluun ja Valentina sanoi, että opiskelen psykologiaa. Se on aina prosessi, menee paljon aikaa. Tai opiskelen suomea, menee paljon aikaa. Mutta oppia, klik, nyt. Mä opin ja sitten mä osaan. Eli se on momentti. Se on sellainen verbi, että se on yksi pieni hetki ja sitten se taito on minulla. Opiskella on normaalisti aina pitkä aika ja tosi usein koulussa, niin kuin sanoitte. No, tässä oli juuri toi Valentina. Valentina sanoikin, että sä opetat lapsille tai lapsia puhumaan suomen kieltä. Eli itse sä opiskelet ja sitten sä opetat toiselle jotakin. No, Raha, missä sä olet opiskellut? Suomen kieli. Joo, sä olet opiskellut suomen kieltä. Mikä paikka? Missä? Missä sä opiskelet? Okei, joo. Entäs vielä? Onko muita paikkoja? Ei. Missä sä nyt opiskelet? Nyt kello 20:05, toukokuun 6. päivä. Missä sä opiskelet? Gimaran kanssa. Gimaran kanssa. Joo, ja mikä tämä paikka on? Zoomissa. Okei, joo, Zoomissa vaikka. Zoomissa tai verkossa. Joo, missä? Ja Raha, kun sä olit lapsi, niin missä sä opiskelit lapsena? Oliko se joku koulu, kaupunki? Koulu. Koulussa. Koulussa, kyllä. Joo. Sä opiskelit koulussa lapsena. Ja sitten ehkä yliopistossa. Koulussa, ammattikoulussa, yliopistossa, kurssilla. Voi olla erilaisia paikkoja. Okei. Okay. Joo, hyvä. Entäs Iina, kuka opetti sulle matikkaa koulussa? Matikan opettaja opetti mua koulussa ja myös yliopistossa. Mulla oli paljon kursseja matikan, fysiikan. Siis jokaisella kurssilla oli oma opettaja. Joo. Onko joku opettaja, joka on jäänyt sulle mieleen hyvin, jonka sä muistat aina? Kyllä. Se opettaja, joka opetti matikan koulussa. Okei, no niin. Juuri hän. Minä muistan aina, voi ajatella. Kyllä, minä muistan ja joka kerta haluaisin sanoa kiitoksia hänelle, koska hänen tuntien jälkeen minä pidän matikasta ja minä koko elämä minä pidän numeroista ja laskusta. Mm.
Joo, se on vähän ehkä, näin se on, että aika usein, varsinkin silloin, kun sä itse olet lapsi, niin se persona vaikuttaa aika paljon siihen, miten hyvin sä opit ja rakastatko sä jotakin oppiainetta vai ei, vaikka se ei tietysti ole aina ihan hyvä, jos on sellainen opettaja, josta ei pidä, niin sitten ajattelee, että ehkä minä en ole hyvä tässä aineessa, vaikka sä voisit olla. Mm. Joo. No entäs Valentina, kuka opetti sulle psykologiaa? Kuka oli sun psykologian opettaja? Se on minulle kysymys. Joo, kyllä. Kuka opetti? Joo, meillä oli tosi hyvä professori Pietarissa. Me olimme viimeinen kurssi hänellä. Mm-hmm. Se on tosi hyvä oli opettaja. Hänellä oli paljon kirjoja, omakirjoja. Ja se oli tosi hyödyllistä hänen luennot. Joo, hänen luennot olivat tosi hyödyllisiä. Luennot. Joo, tosi, tosi, tosi hyvää. Joo. Se oli. Eli hän on jäänyt myös sinun mieleen paljon. Joo, hän... joo. Joo, ja sä sanoit, että hän on lukenut paljon kirjoja, niin suomeksi sä voit sanoa, että hän on paljon lukenut mies tai paljon lukenut nainen. Joo. Oliko hän nainen vai mies? Nainen. Joo. Hän oli nainen ja oli tosi viisas professori. Joo. Hän oli viisas nainen ja hyvä opettaja ja professori. Joo, ja ankara. Ja hän oli myös ankara. Joo. Joo. Toi on ihan hyvä sana. Mä kysyn Raha sinulta. Tiedätkö, mitä tarkoittaa, jos opettaja on ankara? Ankara. Ankara. Oletko kuullut Ei. Tällaisen sanan? Ei. Hän... Joo, se on ihan hyvä sana. Hän vaatii paljon. Hän haluaa, että sinä teet paljon työtä, ja jos et tee paljon työtä, niin hän on vihainen. Oliko sulla ankara opettaja koulussa? Joo, on. Joo. Hän itse teet paljon työtä, ja haluat, että opiskelijat myös tee paljon työtä, ja taito oli korkea. Joo, sellainen opettaja on vaativa, demanding, se on niin kuin vaativa opettaja, tai sitten se ankara. Ankara on enemmän vihainen ja vaativa, haluaa, että sinä opit paljon, että sinä teet paljon työtä ja että sinä opit paljon. Hyvä. Anteeksi opettaja, ankara ja vakava on... Sama lähellä. No vakava on sitten sellainen, että hän ei hymyile paljon. Aha. Eli vakava on niin kuin serious, mutta vaativa on sellainen, että hän haluaa sinulta paljon. Joo. Voi olla samaan aikaan vakava ja vaativa ja ankara, mutta vakava on niin kuin ei hymyile. Ei ole huumoria paljon. Joo. Joo. No, Raha, tässä on kaksi sanaa. Opettaa on se tutumpi sana, mutta sitten täällä on toinen sana, ohjata. Ja aika usein opettaja opettaa, mutta sitten hän myös joskus ohjaa. Ja voi olla sen tyyppinen opettaja, että hän ei paljon opeta, ei pidä luentoja, vaan hän ohjaa. Onko toi sana ohjata tuttu? Äh,
ohjeita on autua opiskelijaa. Kyllä, joo. Jos opettaja ohjaa, tai voi olla myös ystävä tai toinen persona, hän auttaa. Hän ohjaa. Kuka sinua ohjaa? Kuka sinua ohjaa, jos sinä opit tai opiskelet uutta, niin kuka sinua ohjaa? Tämä ystävä. Okei. Ystävä ohjaa minua. Joo. Ohjaatko sinä? Joo, joskus. Joo. Ja myös esimerkiksi poliisi voi ohjata, mene suoraan eteenpäin tai käänny vasemmalle. Voi olla monta ammattia. Ei ole aina opettaja, voi ohjata. Joo. No, Raha, opetatko sinä esimerkiksi, tässä on nyt tekemään kakkua tai jotakin kotitöitä, opetatko sinä joskus? Joskus, joo. Ketä sinä opetat? Minulla on yksi suomalainen kaveri. Joo. Hän auttaa paljon ja opettaa minua tekemään kakkua tai... Okei. Eli sinä opetat kaveria ja kaveri opettaa sinua. Joo. Okei, joo. Joo. Ja sitten te molemmat opitte uusia reseptejä esimerkiksi. Näin. Joo. Hyvä, kiitos. Iina, mikä ero sun mielestä ohjata ja opettaa? No, kun minä opetan, minä yritän antaa tietoja ja taitoja ihmiselle. Mutta kun minä ohjaan, no minusta se tarkoittaa, jos ihminen antaa neuvoja tai tarkistaa mun töitä. Esimerkiksi työssä ohjaaja ohjaana on esimies tai projektipäällikkö, joka antaa neuvoja, joka tarkistaa, mitä mä tein. Eli työpaikkaohjaaja on sellainen henkilö työpaikalla, joka katsoo, että sä tiedät, mitä sä teet töissä ja sä osaat tehdä sun työt oikein, oikealla tavalla. Joo. Kyllä. Minusta ohjaaja on sama kuin neuvoja ja tarkastaja. Okei, joo, se on aika hyvä. Hän neuvoo, hän ehkä tarkistaa, hän katsoo, että sinä teet oikealla tavalla. Joo, tosi hyvä. Ja ihan hyvin voit ajatella näin. No sitten tässä on Valentina sulle kaksi sanaa. Harjoitella ja opetella. Onko sulla joku sellainen asia, jota sun pitää vielä harjoitella? Mitä sä harjoittelet? No, harjoitella. Sinä voi, esimerkiksi sinä opi uuden sääntöön. Ja sitten sinun täytyy toistaa monta kertaa. Ja siis sinun täytyy harjoitella paljon. Kerta. Ja sitten sinä voi sanoa, minä opin. Joo. Kyllä. Harjoitella. Joo. Eli se on myös prosessi. Tarvitset paljon aikaa siihen. Joo. Onko sulla joku taito, mitä sä haluaisit opetella tai harjoitella? Harjoitella? Joo. Paljon suomen kieliä, paljon erilaisia
Monikopartatiivi, monikogenitiivi joskus. Okei, okay, eli kielioppiasioita sä haluat. Kielioppi, koska se on tärkeää. Joo, ja kiinnostaa sinua. Joo. Joo, eli... joo kiinnostaa. Joo. Kyllä, eli sä opit uuden säännön, sitten sä treenaat monta kertaa ja harjoittelet sitä. Esimerkiksi tässä on tai chi, tämä mies harjoittelee. Joo. Hän ei vielä osaa, mutta hän toistaa monta kertaa. Joo. Mikäs sitten tämä sana opetella? Onko ihan sama kuin harjoitella? Harjoitella ja opetella. Mä luulen vähän eri. Kuka voisi opetella? No, opetella voi ihmiset, jotka itse tiedä tästä asiasta tosi hyvin. Hän opettelee vai mitä? Joka opettelee itse jonkin taidon. No. Joo, se voi olla. Mutta esimerkiksi kun on ihan pieni vauva tai lapsi, hän kasvaa, niin hän opettelee kävelemään tai opettelee puhumaan sanoja. Hän opettelee ajamaan pyörällä, niin joskus voi olla, että toinen ihminen myös auttaa häntä siinä taidossa. Mutta myös itse voi opetella. Mutta kyllä siinä tarvitsee olla motivaatio itsellä. Kyllä. Joo. Tarvitsee tosi iso motivaatio, jos sinä esimerkiksi opi kieli, joo. Erilainen kieli. Kyllä. Ei puhuttu kieli. Joskus, joo. Kun tunti tulee koulussa, sinä voi opetella itse. Joo. Joo. Kyllä. Haluatko Iina kommentoida, miten sä ajattelet, onko näillä kahdella sanalla jotakin eroja vielä? No, minä luulin, että opettella melkein sama kuin opiskella. No, ehkä luulin väärin. En ole varma. Joo, ne on kaikki aika lähellä toisiaan, mutta ei ole ihan samoja. Eli opiskella on, niin kuin mä ajattelen, tämän ehkä sillä tavalla, että toi oikeastaan opetella on sellainen, mitä kaikki ihmiset tekee, pieni lapsi tekee, ei ole niin systemaattista. Hän opettelee syömään, puhumaan, mutta sitten tämä harjoitella on enemmän systemaattista. Hän ehkä tekee jonkun programmin itselleen ja sitten treenaa. Ja sitten opiskella on ehkä vielä enemmän systemaattista. Siinä on ehkä joku opettaja tai joku opetussuunnitelma, jonka mukaan tehdään. Et ehkä tämä opetella on sellainen naturaalinen, niin kuin luonnollinen tapa. Mm-hmm. Selvä. Siis minä opettelin, joten kuin olin lapsena. Ja harjoitelen, no esimerkiksi sulkopallon pelaamista. Joo, joo. Ja opiskelen suomea joka päivä. Mm-hmm. Joo, joo, näin voisi ehkä, se on ihan hyvät esimerkit sulle. Mutta totta kai myös aikuinen ihminen, hän voi opetella laulamaan tai hän voi opetella tekemään kakkuja itsekseen, mutta sitten ei ole vielä systemaattinen koulu siinä, että sitten kokkikoulussa opiskellaan niitä taitoja. Selvä. Jos joo. Joku uusi taito, joka mä haluan oppia, minä opettelin ja sitten harjoittelin, koska joo. Haluan, joo. Että mun taso nousee. Kyllä, kyllä. Sen. Ja sitten jos sä haluat todistuksen siitä, niin sitten sä opiskelet sen. Sitä.
Kiitos. Hyvä. No sitten katsotaan raha. Täällä on kaksi sanaa, tietää ja tuntea. Ne on lähellä toisiaan ja ne on joskus menee sekaisin. Mitä sä ajattelet? Mitä samaa näissä on? Mitä sä ymmärrät näistä sanoista? Kenelle kysymys? Tämä on rahalle. Joo, tunteja. Mun mielestäni on esimerkiksi ihmiset. Sinä kävele kadulla, sinä katso ihmiset. Sinä et tunne. Mutta tietää jotain. Mitä sä esimerkiksi tiedät hyvin? Joku asia, joku fakta. Mä tiedän. Esimerkiksi minä tiedän, mitä ihmiset puhuu esimerkiksi kieltä tai... Joo. Mä tiedän, mitä ihmiset puhuvat mun ympärillä. Joo, se on, sulla on tieto siitä, mitä kieltä ihmiset puhuvat. Sulla on paljon tietoja, sä tiedät, kuka on esimerkiksi presidentti tai mikä päivä tänään on tai monta asiaa. Joo, toi on tosi hyvä esimerkki, rahat toi. Mä kävelen kadulla, mä en tunne ihmistä, mä en tunne häntä. Tässä on kuva, tässä on nainen ja mies, niin tässä myös he tuntevat jotakin. Se on sellainen emootio. Mitä sä ajattelet, että he tuntevat? Mikä on emootio? Se on niin kuin sellainen, voi olla, sä rakastat jotakin tai sä et tykkää jostakin ihmisestä tai sä olet vihainen jollekin ihmiselle. Se on sellainen tunne, feeling. Mitä sä ajattelet? Tässä on mies ja nainen. Mitä he ajattelevat toisistaan? Hän tunnen molemmat. Joo, kyllä he tuntevat toisensa. Joo. He tuntevat toisensa. Haluuks Iina auttaa joku sellainen, mitä nämä mies ja nainen voivat ajatella toisistaan? No, minusta he tuntevat suru. Ahaa. Eli heillä on surullinen olo. Joo. Tai joku huono mielipaha. Joo, voi olla. He eivät näytä iloiselta ja... En tiedä, voi olla, että he rakastavat toisiansa, mutta tässä kuvassa ehkä he tuntevat surua. Eli siellä on joku tunne. Eli tämä tuntea voi olla, niin kuin Raha sanoo, että he tuntevat toisensa. He ovat olleet kontaktissa aikaisemmin ja heillä on tietoa siitä, mikä on toisen ihmisen nimi, he tuntevat toisensa, mutta myös voi olla joku sellainen tunne, suru. Mm-hmm. He ovat surullisia. Joo, hyvä. Okei. Otetaan vielä, tämä on viimeinen, tämä oppia ja osata. No, Valentina, minkä taidon sä osaat tosi, tosi hyvin? Minkä taidon sä voisit opettaa?
opettaa kaikille? No, kaikille. No, joo. Mun lapsille. Laita ruoka esimerkiksi, erilaisia. On liha. Minä osaan hyvin laita erilaisia lihasta ruokaa. Joo, okei. Okay. Ja minä pidän psykologiaa, voi selittää, mikä se on. Joo. Tuntea ja mikä on erilaisia tunteja ja erilaisia prosessia, joka on ihmisellä sisällä. Se on ajatellen, mutta minä voin. Kyllä, joo. Se on aika tärkeä taito. Sä osaat hyvin psykologiaa ja sä osaat selittää ihmisen ajattelun prosesseja ja ehkä niiden tunteiden prosesseja, mistä asiat johtuu. Mm-hmm. Joo. Ne on aika vaikeita asioita myös kielellisesti. Et sitten... Ja vielä voin selittää. Vanhemmaisille, nuorille vanhemmaisille, mikä voi kasvaa ihmisiä, voi lapsia. Joo. Se on tosi vaikea, mikä voi leikkiä ja mikä voi tehdä lapsen kanssa. Joo, eli mikä sopii ikäkauteen, joo, mikä on tässä, joo, ikäperiodilla tyypillistä. Joo, mutta kai on vaikea selittää. Joo, kyllä, ne on tosi vaikeita toisella kielellä ja se on joskus ihan hyvä miettiä, että mitä se voisi olla suomeksi, koska sä olet spesialisti siinä, niin olisi ehkä hyvä löytää niitä sanoja, mikä sopii erilaiseen ikäkauteen. Joo, hyvä. Entäs Iina, mitä sä osaat erityisen hyvin? Mulla on paljon taitoja, mutta osaan laita ruokaa, sama kuin Valentina, ja opetan tytärtä ja mä osaan tehdä koodaustöitä. Joo. Esimerkiksi. Ja kyllä mä voin opettaa tai mä voin kertoa tästä. Joo. Eli sä voit myös ohjata toisia, tai sitten sä voit ehkä opettaa sitä taitoa myös toisille. Joo. Mikä on seuraava asia, minkä sä haluat oppia? Mä haluan oppia, mä haluan oppia uusi ohjelmoinnin kieli. Minkä ohjelmointikielen? En tiedä vielä. Joo. Minkä ohjelmointikielen sä osaat parhaiten tällä hetkellä? C-sharp. Okei, joo. Itse asiassa mä voin tarvita sinua ihan pian. Hyvä, kiitos. Ja Rahalle vielä viimeinen kysymys. Mitä sä osaat oikein tosi hyvin? Mä osaan samalla tavalla kaveri laittaa ruokaa. Ja, laittaa ruokaa. Joo. Mä osaan paljon eri, esimerkiksi laittaa ruokaa. Osa puhuu hyvin englantia. Osa vähän suomea ymmärrän tai puhumaan. Aika paljon, jo. Joo.
Joo, esimerkiksi tällaisia asioita. Minkä taidon sä haluaisit oppia seuraavaksi? Ensimmäinen osa huvin suomea ja puhuja kirjoittaminen. Toinen okay. on uusi kieltä. Joo, onko sulla ajatus, että mikä kieli se voisi olla? Ruotsi? Ruotsi tai espanja. Joo, okei. Hyvä. Hei, kiitoksia. Me juteltiin tänään muutamasta sanasta. Mä valitsin tähän oppia, osata, tietää, tuntea, harjoitella, opetella, ohjata, opiskella ja opettaa. Ja sitten täällä jotkut sanat tulevat toisessa kombinaatiossa oppia, koska nämä menee tosi usein sekaisin. Tuleeko vielä joku kysymys tai kommentti? Haluatko kysyä tai kommentoida? Kiitos. Teillä on tosi hyvä aihe ottaa, koska me sekoitan totta kai joskus sanoa, se kuulostaa lähellä, mutta joo. se tarkoittaa on joskus on eri. Kyllä, kyllä. Ja, minä ajattelen, mutta Suomessa paljon sanoo, joka on voi. Voi, jaksa, saa, osaa. Se on tarkoittaa noin sama, mutta se on eri. Joo, ne on hyvin lähellä toisia ja erityisesti tästä, mitä me nyt tänään katsottiin, niin erityisesti tämä oppia, niin monet käyttää sitä ihan väärässä paikassa, semmoisessa esimerkiksi prosessimielessä mä opin koulussa, kun se on vaan se yksi nopea sekunti siellä koulussa, ei pitkä aika. Niin siksi on hyvä miettiä. Mutta hei, kiitos. Toivottavasti jää mieleen pari kiitos, sanaa paljon. Vielä paremmin kuin aikaisemmin. Kiitos paljon ja kiitos. Nähdään taas. Kiitos, moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.